Mitenkä niin? Koska mä oon se Jeesuksen Kristus. Mutta ethän sä vielä ollut. No okei, no sit se on eri asia. Sit mä oon vankilas. Joo, sit mä oon vankilas. Sanotaan nyt näin, että silloin jos mä saan Jeesuksen Kristuksen imagon, mä tuun Sauli Niinistön luo pistoolilla ammusen kuoliaksi. Suomi ei tee mulle mitään. Kyllä ne jumalautat tekee. Pakko ilmoittaa Sauli. Miten ne tekisi Jeesuksen Kristukselle, please? Ketä Suomen logo edustaa? No vittu, ne heittää saatana valkotakit heittää sut semmoiseen pehmustettuun sen huoneeseen. Eli sä väität mulle, että jos mä ampuisin Sauli Niinistön kuoliaaksi, kun mä oon Jeesuksen Kristus, niin Suomi tekisi mulle jotain, kun se koko lippu perustuu Jeesuksen Kristukseen. Ei se lippu ole kaikki kaikessa. Niin, eikä sun nimi Actually on se. Mutta ymmärrät sen pointin, että mä oon se suurin johtaja, jos mä oon Jeesus, koska Suomen lippu perustuu Jeesuksen Kristukseen. Ymmärrät sä eron olla Alexander Stubb ja Suomen ymmärrät sä eron olla Suomen presidentti ja Suomen lipun päälogo? Siis jos sinä menisit nyt ja lahtaisit Sauli Niinistön ja väittäisit, että olet silleen, että mä olisin Jeesuksen Kristus, totta kai. Silleen, että mä olisin Jeesuksen Kristus, ne ei tekisi mulle mitään. Suomi ampuisi sen mun puolesta. Tiedätkö, miten se menisi? No? Mä sanoisin Suomen armeijalle. Hei Suomi armeija, moi. Ammu Sauli Niinistöä päähän. Se olisi siinä. Ei jumalauta. Jumalan nime. Ne tulis mun luo. Ne sanois tehtävä on tehty. Ne sanois tehtävä on tehty. Mitä ikinä sä haluat mä teen sen. Koska sinä olet meidän maan lipun päälogo. Mitä vitsi, sun nimi se Haile, se tarkoittaa... Ei, älä nyt, nyt sä menet taakse. Älä mene taakse. Ei kun vittu mennään nyt nyt taakse, se sun nimi tarkoittaa Jeesus Kristus. Joo, sillä mennään nyt eteenpäin, että mä olisin Jeesuksen Kristus, koska mä oon ihan tässä parin vuoden sisällä jo. Miten se voi mitään? Niin Jeesus Ai mitä se risti, mitä? Jeesus Kristus on kuollut. Se tulee takaisin Kristuksen mukaan ja Suomen Kristuksen mukaan. No vittu, jos oot sinä, niin sehän on sitten jo tullut takaisin, eikä ole tulossa takaisin. Sun pitää venhaa, että mä pääsen vähän, tiedätkö, niinku grooveen niin sanotusti, vähän nyt silleen vapaasti sanottu, mutta sun pitää venää, että mä akateemisoidun, sun pitää venää, että musta tulee eliitti sitten. Musta tulee Suomen suurin johtaja, mä voin laittaa Alexander Stubbin vankilaan. Mä en nyt halua käyttää tommosia esimerkkiä, mä halua sanoa sitä tolleen, mutta silleen, tiedätkö miksi mä annoin sulle sen esimerkin, että jos mä pyytäisin Suomen armeija ampua Sauli Niinistöön, Suomen armeija menisi ampua Sauli Niinistön ja mä en joutuisi vankilaan. Koska mä oon Jeesuksen Kristus. Ja aina mä kerron sulle toisen hauskan jutun. Jos Vladimir Putin tulisi Suomeen, se vangittaisi. Mutta jos Jeesuksen Kristus tulisi Suomeen, tappaisi Sauli Niinistön, se ei vangittaisi. Ymmärrätkö sä eron nyt? Eli niin, mutta kuuntele. Jos Jeesus Kristus... Suomi on mun paras kaveri, sen on pakko olla. Jos Jeesus tulisi Suomeen, niin hirveän moni ei uskoisi, että se on oikeasti Jeesus, vaikka jostain syystä se voisikin olla se, jos se olisi se. Ei kukaan uskoisi, että toi on väärin sanottu. Toi on väärin sanottu. Tiedätkö, mä kerron sulle miksi. Koska Jeesuksen Kristus on universal. Tiedätkö, se on universaali. Juu. Eli jos Suomi on, mä en usko, että toi on Jeesus, mutta koko vitun maailman valtakunta sanoi, että se on Jeesus. Niin sit se on, tiedätkö. Eli mä tuun olemaan maailmassa. Mä en tuun olemaan missään Suomessa tai Etiopiassa. Joo. Se toimii näin. Musta tulee maailman suurin johtaja, mitä ikinä ihmishistoria tulee näkemään. Ei tule ole suurempaa historiaa tulevaisuudessa, ymmärrät sä? Se on se pahin juttu tässä näin, että mä pysäytin tulevaisuutesi. Jos mä kerron sulle, jos Suomen uutinen laittaa jotain uutisia, musta Suomen uutiset on laittanut uutisiin semmoisen asian, mitä hän ei ikinä pääse korkeammalle tasolle.
mä oon Suomen korkein uutisten. Tai tuleeko sieltä vai tuleeko sieltä uutisen joku, että etiopialainen maahanmuuttaja kertoi TikTokissa, että hän ampuu Alexander ei tolleen. Vaan silleen, että Jeesuksen Kristus on palannut. Hän on Daavidin valtakunnassa. Väittää olevansa. Sitten se alkaa olla silleen, että mä voin tulla Suomeen. Syrjän avovankilassa. Vartijat on innoissa. En mä tiedä, jos sä näet Jeesuksen Kristuksen avovankilassa, katsotaan näin. Ei kuuntele oikeesti, bro. Mä en leiki sunkaan. Mä tiedän, että sä niinku saan Alexander Stubbin johtajuuden tämmösen, tiedät sä. Mä otan Alexander Stubbin johtajuudet. Joo. Niin semmosena supervoimia. Supervoimat tulee meille myöhemmin, kun meistä tulee jumalia. Mut silleen, että mä saan Alexander Stubbin johtajuuden. Ei jumalauta. Nyt jumalauta riittää. Moro. Joo. Niin. Mä saan Alexander Stubbin johtajuuden niin sanotusti voimat. Ei, mä nyt vallan kaappausta. Hei guys, mä menen nyt vähän lepää, tiedätkö? Ottakaa tekin vähän jotain lepotaukoa tälleen näin. Ei mitään guys, kyllä tää onnistuu, tää on järjestetty. Mä en yritä tehdä mitään jotain yksin, eiks niin? Tää on järjestetty. Muuten mä tiedän, että mä kuolisin. You know. Joku sanoo Free Diddy. Vittu bro. Silleen relax bro. Ja haille hyvää yötä ja kiitos kaikille me. Kiitos kaikille me. Aina menee nukkuun, mennään kattoo muita liveitä. Sitten aamulla tees voidaan kunnolla puhua, et se ei mitään tämmöstä, tiedätkö? Deuces, kiitos kaikille.